Kipparilla hiukan, mikä Janne, mikä vana siinä kenttään tuli? Älä nyt etuille sieltä, kun vähän viivottaa metri taaksepäin jo. Kyllä, kyllä, kyllä. Ai, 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 ai. Ja sitten oliko Speedy? Ei kun voitte Olli. Jano helppo. Helppo nakki Olli. Nyt sä voit jo ratkaista tämän peli. Ei, hyppää yli. Ei. Ollilla on vissiin vähän suorituspaineita. Ei kestä yleisö painetta Olli. Ollaan niin vitsuutamme. Joo. Ja sitten lotteri. Ei, hyvä Lotta. Taas ollaan tasoissa. Ei, kohta vähän yhden tappio. Noin. Sitten Rauni. Ei jaksa. Älä mene Olli vielä. Vaas olla pois tieltä. Hieno idea. Niin, ja sitten rautakortteen ankkuri Timo. Aika fakir, jos kaikki kolme pudottaa tällä heittovuorolla. Timolle se on mahdollista, kenellekään muulle ei. Ai. Timo, nyt on kaaretti tuosta välistä jo. No niin, kyllä on makea homma ottaa valtavat aplodit vastaan ja kaataa nuo 12. Kesä näyttää taivaan merkit nyt. Hieno juttu. Hieno. Heitä nyt. LC Isojoki voitti rautakortteella, ei oo enää heittovuoroa, koska ne aloitti. Aplodit Leijonille, isoille Leijonille. Missä pärekoppaa olet? Olli. No niin, ja sitten me vielä luovutamme tämän perinteisen kiertopalkinnon pärekorin. Ja nyt se varmaan Olli saa pitää leveillä hartioillaan. Olli idean isänä. Se siirtyy sahtiopistolle vuodeksi. Kunnes ensi vuonna taas katsomme jonkun hyvän yhteisön tai yrityksen isojolta vastustajaksemme. Kiitoksia kuitenkin rautakortteille. Olitte te ihan kohtuullinen vastustaja, ei siinä mitään. Teillä on raskas työpaino takana, mekin ollaan tää kuudesta siraa herrettu, mutta ei se mitään. Kyllä te tästä tämän toivutte varmaan talven mittaan. Ensi vuonna sitten taas uusi voimi. Kiitoksia. Ja markkinahuija jatkukoon. Kiitoksia yleisölle, toivottavasti viihdyitte.